Amperla Thermo-levyä on valmistettu jo lähes 30 vuotta. Kyseessä on sokkelien lisäeristämiseen ja verhoukseen tarkoitettu elementtilevy. Elementit valmistetaan polystyreenista ja luonnonkivirouheesta. Amperla Thermon pintaan luonnonkivirouhe on asennettu elastisella kiinnitysaineella. Pinnoite ei ime vettä, ei halkeile eikä murene ja kestää erittäin hyvin Suomen luonnonolosuhteet. Levy on erittäin helppo työstää ja leikata esimerkiksi ohutteräisellä puukolla. Paksuusvaihtoehtoja on saatavilla useita, ohuimmillaan 20 mm ja paksuimmillaan 90 mm. Elementtejä on saatavilla 4 eri sävyssä: tummanharmaa, mustavalkoinen, vaaleanharmaa sekä punagraniitti. Levyasennus on erittäin helppoa laastilla tai vaahtoliimalla. Sivuiltamme löytyy kattavat asennusohjeet ja videot, joihin voitte tutustua. Elementtilevyjä valmistetaan 2 korkeutta, 30 senttiä tai 60 senttiä korkeana. Elementin pituus on aina 2,6 metriä. Elementti vakiona valmistetaan suorareunaisena. Tilauksesta valmistamme levyn yhden pitkän sivun pistettynä ja pinnoitettuna. Amperla Thermon ulkokulmakappaleet valmistetaan tehtaalla, jolloin asiakkaan ei tarvitse niitä itse ruveta rakentamaan työmaalla. Lopputulos on tällöin todella siisti. Amperla Thermon saat tilattua joko verkkokaupastamme tai sitten rautakaupasta valtakunnallisesti.